Rasmus, kerro jotain tästä päivästä. Kerro saa. No niin, Tepsi Eskaneri. Riian Eskarin toinen päivä ja ollaan lähestymässä Kärtua, mikä on tuolla edessä. Ei näy vielä. Matkaa sinne on vielä 10,9 mailia. Lene ja sitten Tempo on painellut tosta. Tuolla näkyykin, ne on mennyt ohi. Ja sitten tossa menee toi Rami ja sitten menee käästämään nyt on 3-4 Dealeri ja sitten tuolla on tämmönen Sofia on tossa vieressä. Tuulet on ollut vähän vaihtelevia, ollaan joudut ajan vähän liian tiukkaan kryssiin, mutta nyt tuulen suunta vähän maistuisi paremmaksi ja myöskin voimistus. Nyt päästään taas saada niinku päästä sinne minne halutaankin. Sanoin vielä jotain. Ja niin kuin perinteistä on, niin miehistä huolehtii. Täällä niin kuin mennään niin kovaa kuin pystytään, kun tuolla on toi henkilökunta hoitaa.